Kaverit, syksyn lehdet on lepattaneet pitkin Helsingin katuja jo hyvin pitkään ja kohta koko Suomen peittää lumivaippa. Joten nyt, jos joskus, on mun ja Jannen aika viimeistään maistella kaikkia tämän vuoden syysherkkuja. Fruuta on jo melkein maassa. Siis melkein, joten meillä alkaa tulla pikkuhiljaa kiire. Do you know you have 30 minutes? Do you know you have 30 minutes? 30, yes. Pussia nyt auki, pussia auki. Pussia auki. Koska syksyn herkkuja on niin mieletön määrä, ja totta kai meidän pitää maistaa joka ikinen niistä, niin me ollaan maisteltu puolet Jannen kanavalla. Mä oon linkannut sen videon tonne alas, eli heti sen jälkeen kun te olette katsonut tämän, niin te voitte suuntaa sinne, ja sen jälkeen te pystytte helposti meidän suositusten perusteella muodostaa teidän seuraavan ostoslista. Jos sä katsot mun videota ilman, että sä tilannut mun kanavaa, niin ensinnäkin rude. Don't be fucking rude. Are you kidding me? I swear to God, don't be fucking rude and throw the thing on me. I'll fucking hurt you. Don't do that. Stop. Oh my god. Fucking bitch. Klikkaisit tilannakkulasta, koska puolet teistä te kattoo näitä, niin te ette tilannut kanavaa. Like, you put me in such an uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy. You know I'm trying to see if it'll work out here, and I know that it's not. Että te voit niinkun, you can join the club from the outside. Klikatkaa siitä, se on aivan ilmaista, ja otetaan ensimmäinen herkku. Kun mä kyselin teiltä mun Instagram-storissa, @valtterisandberg, muistakaa käydä seuraamassa, jos ette vielä seuraa No mun johan nyt Instaa. pitää klikkailla ja seurata ja tilata. Pitää, koska YouTubessa me ei olla täällä niin usein. IG:ssä voi päivittäin seurata, että mitä meidän elämiin kuuluu. Kaikista toivotuin herkku oli tää 3 kaverin uusi limited edition maku Pumpkin Spice. Jos te jotain tiedätte musta ja Jannesta, niin mehän rakastetaan Pumpkin Spicea. Pohjanmaan kautta kuulla. On ihanasti kerennyt vähän sulaa tässä. Niin on. Tältä maistuu per syksy. Niin maistuu. Mut mä en niinku oikeastaan tavallaan tiedä, että mikä tää maku on. Pumpkin Spice. Niin, mutta mitä se niinku on? No, mitä Pumpkin Spice sun mielestä on? En mä tiedä. Se siinä onkin. Mun mielestä niin kuin Pumpkin Spice, se ei ole mitään tietty. Siinä on vähän, tiedätkö, ehkä häivähdyskardemumaa, vähän neilikkaa. Tiedätkö, se on niin kuin melkein joulu, mut ei joulu kuitenkaan. Se on melkein kuin piparkakku, mut ei se laisinkaan. Se kuulostaa runolta. Se on, tiedätkö, tää on mun mielestä niin hyvä, että se saa mun runosuonen sykkimään. Mun mielestä on tosi hyvä. On, tässä on ihanasti tietty kastiketta, ja mä niinku arvostan sitä, että tästä ei oo vaan tehty semmoista niinku joulusta makua. Että tää on ihan oikeesti mun mielestä niinku Pumpkin Spice, vaikka emme tavallaan tiedä miltä kurpitsa maistuu. Maistuuko se miltään? Ei. Mutta jotenkin tähän on saatu se, tiedätkö, niinku se sielu. Niin on, koska tällaisessa voisi mennä tosi helposti vikaan. Vaikka onnistuisikin saamaan sen maun oikeeksi, niin voitaisiin mennä liian imelän puolelle. Kyllä. Tässä on mun mielestä just sopivassa suhteessa. Täydellinen onnistuminen, mutta toisaalta 3 kaveria, ne osaa hommansa. Ne on parhaita jäätelöitä. Vaikka mä joskus haukunkin sen pistaasijäätelön kiven alle. Toi pistaasipaska on oksettavin jäätelö, minkä mä oon syönyt mun elämän aikana. Pistaasipaska. Se maistuu maaperältä. Siis siltä, että mä tiedätkö, menisin maahan näin ja kaapisin mun suuhun multaa ja ruohoa ja kastematoja. Mistä sulle ollaan edelleen katkeria? Mulla on katkeria. Mut tiedätkö, mä oon vaan truthful ja sen takia mä voin tässäkin sanoa, että tää on ihan sika hyvää. Mun sydän on täynnä syksyn henkeä, joten mä annan tälle 5/5. Mä annan tälle kans 5/5. Tää on tosi hyvin tehty Pumpkin Spice tuolla. Get ready with me, herkkujen maistelu edition. Aina kun ottaa tölkin, niin tulee sellainen kulute. Mä menen yläasteelle ja musta tiedätkö, tulee semmonen TikTok queen. Normaalin panta päässä. Kyllä. Jotta meillä on energiaa nyt kuvata tää video, niin meidän on pakko ottaa nämä energiajuoma-uutuudet heti tähän alle. Mä rakastan Red Bullia, mutta onks tää siis mehujää? Joo, se nimi on mehujää, se on Winter Edition. Tää pelottaa mua. Koska siis syy, miksi mä en hirveästi tykkää mistään semmosista muista kuin Red Bullista, on se, että ne maistuu vähän siis mehukatilta, tosi monet niistä. On nyt laimealta mehukatilta. Sä oot ruvennut tykkää joistain, sä oot ruvennut tykkää kolan makuisista. Ja päärynästä, koska siis mä rakastan päärynämehukattia parasta ikinä. Tää on Blue Raspberry ja toi mehujää. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Tää maistuu joltain karkilta. Herra Jumala. Minkä väristä tää on? Voiks katsoa, kun mä juon? Vähän semmonen sinertävän läpinäkyvä. Oikeesti? Entä tää? Se on kans semmonen sinertävä. Tää maistuu siniseltä karkilta. Arvaa miltä tää maistuu. No. Tää maistuu sieltä kaikista parhaimman makuiselta tripiltä. Sehän on vähän niin kuin sininen vadelma. Pakkos on sininen, se on vadelma. Tää maistuu siltä, mut aikuisten versio. Miltä tää maistuu? Tää maistuu joltain, tiedätkö, karkilta joltain. Eiks maistukin? Mutta mä en oikein tiedätkö osaa sille pistää mun sormen siihen, että mikä se on. Onko se sininen karkki? Tiedätkö, mulla tulee mieleen joku Onko se tietty. Aare Arkpussissa? Eikö siinä ole sininen karkki? Onko se se? Totta.
totta. Tästä tuli vähän meidän ahraarkkupussi. Mä en tiedä, mä en oo niin varma, että maistuuko tää niinku hyvältä mehulta vai niinku Mun vaan mielestä katilta. tää maistuu ihan sairaan hyvältä. Mä itse tykkään paljon vadelmaisista mauista. Ja tää on toteutettu silleen kivan lempeästi. Että tää ei tiedätkö liian makea, tää ei ole liian iskevä. Vaan tää on semmonen, että mä voin kuvitella, että mä juon tän todella silleen mieluusti alusta loppuun. Sen sijaan tää oli mun mielestä aika oksettavaa ja kuvottavaa. Oikeesti? Joo, mun mielestä se on ihan hirveetä. Siis mun mielestä tää maistuu ihan jollekin karkille. Mulla tulee tästä mieleyhtymä siihen siniseen karkkiin, mutta mä en tiedä, onko tästä väristä vai niinku mistä. Mut hyvä, että sä tykkäät siitä, mä voin pitää tän. Mä annan tälle itse 4/5 sen takia, että mä voisin muuten ostaa tätä vaikka lavallisen. Musta tää on sokerillinen, niin mä en yleensä osta sokerillisia. Muuten tosi hyvää. Tää taas, tää saa 2/5 sen takia, että tää on täydellisen värinen. Mä rakastan tällaista niinku baby bluuta. Mut muuten tää oli mun mielestä kuvottava, ei todellakaan kannata ostaa. Älkää tuhlatko teidän rahoja tohon. Okei, mä taas annan tälle 3/5 ja sanon tälle toiselle, että älkää kattoko sen suuntaan. No ei. Älä katso tänne, älä katso tänne. Ei katso Älä katso tänne. Mulla tuli semmonen olo, että mun suola-arvot on laskenut. Joten sen takia mä otetaan seuraavaksi uutuussipsi. Tää maku on mielenkiintoinen. Tää on siis sriracha, eli semmonen tulinen kastike ja majo. Ja tää majo. Majo kuulostaa hyvältä, mutta tulisen ystävä mä en oo. Nää on tulisia ja sahalaitosia. Tää on niinku sun pahin kauhu. Huomenna tulee kitalaki kipeä. Mutta ehkä se majo pelastaa kaiken. Toisaalta majoneesi pelastaa aina kaiken. Totta silleen, sä voit syödä vaikka koiran paskaa niin. ja sit sä laitat majoa, niin se on oikeesti kuin paras 5 tähden ateria, minkä sä oot koskaan syönyt. No mä en tiedä siitä, mutta mä olin niinku, ajattelin lähinnä silleen, että vaikka se olisi niinku kuivinta, mauttaminta riisiä ja kanaa, niin jos sä pistät majoneesi siihen päälle, se oli Se muuttaa kaiken. Kyllä. Kuin oikein, että niinku tuoksuu tulisilta. Niin tuoksuu, pelattavaa. Mä olin ottamassa toisen. En pysty kieltä polttelemaan, niinku kielen pää on semmonen, että mulla tekisi meidän tunkessa nyt pakastimeen. Oikeesti? Joo, kielen päätä pistelee. Otitko se mun mauttuman kappaleen? Mä en tiedä missä se majoneesi on. Nyt mä kaipaisin sen majoneesin. Muutenkin majoneesi, eihän se periaatteessa maistu miltään. Se on niin, koostumus. Siis sen takia musta tuntuu, että nää ei maistu miltään. Mun tulee semmonen tietkö pieni häivähdys, semmoista tulista soosia mun kurkun perälle. That's it. Mun sussa ei ole makuja, nää ei maistu miltään. Nää ehkä vois olla hyvin silleen dipin kanssa. Nää tois oikein sen dipin ominaisuudet esille. Siis mä oon maistanut jotain muitakin, tietysti semmosia vähän tulisia tai mausteisia sipsejä. Niin tää menee mun mielestä täysin sinne samaan niinku kategoriaan. Tässä ei mun mielestä mitään niinku semmoista erikoista tai sellaista erityistä. Tällaiseksi siis sahalaitaisiksi niinku sipseiksi toi koostumus oli silleen ihan ok, että se ei ollut semmonen niinku, että tuntuu, että siellä on sirkkeli suussa. Niin se oli niin semmonen väkivaltainen. Niin, että se oli niinku kuitenkin suht pehmeä, mutta toi makumaailma. Dipin kanssa voisi toimia, mutta muuten mä en oikein tiedä mitä mä oletin, että periaatteessa nämä maistuu siltä mitä ne lupaa, mutta siis tosi mitään sanomaton. Mä en kyllä majoneesia tarjoile. Niin on siitä semmonen majoneesin mitään sanomattomuus. Et mä oon kyllä niinku järkyttynyt. Mä annan 1/5. Tässä on ne maut, joita mä annan 2/5, mutta mä ostasin paljon mieluummin jotain muuta makua. Vaikka kantarellisipsejä. Vaikka kantarelli. Kattokaa Janne video. Pakko sanoa, että mä en olisi varmaan itse ensimmäisenä valinnut näitä 2 seuraavaa tuotetta, mitä me maistetaan, mutta todella monet toivoo, että me kerrotaan meidän mielipide näistä. Oikeesti? Kyllä, nämä on nimittäin Valion Profil proteiinijäätelöitä. Eli Valio haluaa tulla tälle samalle kentälle, missä on esimerkiksi vaikka lohilo ja Nix ja mitä näitä tällaisia, tiedätkö, rotskujäätelöitä on. Mut mä en tiedä, mikä mun mielipide tällaisista on. Et kun mä esimerkiksi vertasin tätä siihen 3 kaverin jäätelöön, niin totta kai niinku vaikka ravintoarvollisesti tää oli vähän kevyempi, tässä oli enemmän proteiinia, mut ei mun mielestä tiedätkö silleen mitenkään ihan uskomattoman paljon enemmän. Niin. Et nää on silleen vähän kevyempi vaihtoehto, mutta mulla yleinen olo on, mä otan mieluummin sitten Et sen se jäätelön. ruuaksi sitten mieluummin jotain terveellisempää ja proteiinipitoisempaa. Kyllä. Ja sitten sallis itsellensä sellaisen jonkun niin kuin oikeasti herkkuherkun. Älä. Koska tää näyttää vähän niinku semmoiselta pakastetulta proteiinirahkalta. Katsotaan miltä nämä maistuu. Mulla on tässä maku suklaa ja Janne, mikä sulla on? Persikkapassian. Okei. Joo. Kun tää on tavallaan vaan tällaista niinku tasasta, että täällä ei oo mitään semmoista soossia seassa. Joo. Niin sen takia mun mielestä tällaista jäätelöä on silleen tylsä, tiedätkö, syödä, kun se on vaan tätä niinku samaa. Joo. Tästä ei ole mitään sellaista niinku kivaa, tiedätkö, aktiviteettia, että sä vähän silleen otan vähän takastiketta. Niin, se lohilojäätelöissä on vähän enemmän Niin on, sellaista. mä tykkään siitä, Joo. mutta voin kuvitella tän silleen, että
että sulla on jotain banaanilettuja ja sit sulla on tätä siinä päällä, niin tää sopisi ihan todella hyvin semmosään. Se on hyvä pointti. Ja mun on pakko sanoa nyt, kun mä maistan tätä suklaata, tää on yllättävän hyvä. Nää ehkä aina tiedätkö yllättää mut sillä maullaan. Kyllä tätä niinku syö. Etenkin suklaa on aika helppo tehdä. Joo, jos tykkää niinku tän tyyppisestä jäätelöstä, niin mun mielestä tää on oikeesti niinku tän tyyliseksi jäätelöksi hyvä, että mä en niinku huomaa, että toi on joku tommonen proteiinijäätelö. Ei, ja kun näitä syö, niin näistä tulee tavallaan semmonen kivan ilmava fiilis, tiedätkö, suuhun. Näitä jotka on liian raskaita, liian makeita, koska näissäkään ei oo erikseen makeutusaineita. Tässä suklaajäätelössä mä kyllä huomaan sen, että tää on vähän enemmän tämmönen jotenkin proteiinimainen. Mä oon yllättynyt, että tää on täyteläisempi. Niin, siis maistuu oikeesti semmoiselta niinku tavallaan normaalilta jäätelöltä. Mutta tässä tulee vähän sama fiilis silleen, no jos sä vertaat niinku suklaapatukkaa ja proteiinipatukkaa, niin vähän sama fiilis on tässä. Mutta toi oli mun mielestä tosi hyvä toi sun idea. Et ehkä näytitkö semmoseen niinku arkeen, että jos illalla sä haluat tehdä vaikka iltapalaksi, vaikka just jotain banaanilettua, että vähän niinku tämmöstä sporttisempaa, ehkä vähän niinku jotain semmoista terveellisempää. Semmosta mitä me ei ikinä tehdä. Juuri näin. Niin nää sopis kyllä aika hyvin semmosen kylkeen. Mä oon yllättynyt. Mun pitää ehkä vähän syödä mun sanoja. Nää on mun mielestä oikeesti aika hyviä. Maistellaanko niitä seuraavaksi? Mitä? Sun sanoja. Maistella vaan. Mut kuule, minkä sä annat näille pisteeksi? No näitä ei mun mielestä pidä verrata niinku normaaliin jäätelöön. Ei niin. Joten tässä omassa sarjassaan mä annan näille ehkä 3/5. Joo, mulla on sama fiilis molemmista. Molemmat saa 3/5. Todellakin, jos tykkää näistä tämmöisistä protskujätskeistä, maistamisen arvoisia kummatkin. Ehkä nostasin vähän alustalle vielä enemmän tätä persikapassioa, koska suklaajäätelöitä, tommosia perusmakuja me ollaan nähty. Niin tää oli tosi mun mielestä silleen maukkaasti ja ihanan hedelmäisesti toteutettu. Kyllä, mun mielestä oli kans parempi. Mä oltiin Jannen kanssa muutama viikonloppu sitten mun vanhemmilla ja tiedätkö, äidin jälkiruokapöydässä oli Filippiinos niitä keksejä. Niitä semmosia, jotka näyttää pikkudonitseilta. Mä pitkästä aikaa söin niitä ja jumalauta ne oli hyviä. Siis ne on ihan superhyviä ja ne on aliarvostettuja. ehkä nykyään joo, koska musta tuntuu, että silloin teini-iässä niitä söi tosi usein. Ainakin me ostettiin tosi monesti silleen kavereiden kanssa, vaikka se et katsotaan elokuvaa yhdessä. Niin sit me ostettiin niitä Filippiinos. Se on hassu, koska ne on semmonen keksimäinen, mutta mä silti rakastan niitä. Niin kun ne on vähän tietysti semmonen niinku keksi, mutta sit se ei kuitenkaan keksi. Se on vähän niinku donitsi, mutta se ei kuitenkaan donitsikaan, vaan se on vähän niinku semmonen suklaaherkku. Niihin tulee ihan käsittämätön himo. Niin tulee. Ja sen takia mä olen innoissaan. Kiitos taas eräälle katsojille sieltä. Mulle kerrottiin, että Filippiinokselta on tullut tällaisia uutuuksia kuin Crispy Bites. Ja nyt me testataan, että kuinka paljon nämä maistuu Filippiinoksilta ja miksi meidän pitäisi ostaa tämä eikä sitä originaalia. Eli se on vähän niinku tämmönen valkosuklaaversio ja niinku suklaaversio. Kyllä, koska on näistähän on ne. Joo. Ne näyttää aika hauskoilta. Niin näyttää, mutta myös vähän semmosilta. Et miksi nämä on tehty, miksi mä en syö Filippiinosta. Niin. Okei. Filippiinos, you did this for what? Mitä helvettiä nää on? Mikä näiden pointti on? Siis nää on kuin näkkileipä. Niin kuin mä söisin näkkileipää, silleen kinkkuja juusto vaan päälle. Jos te teette version teidän tuotteesta, esimerkiksi Janne videolla maistellaan Domino Choco Bitesia. Mä suljen tän pysyvästi. Mä suljen tän pysyvästi. Niin teidän pitää tehdä se paremmin kuin se originaali. Teidän pitää tietysti tuoda jotain uutta. Jep. Mitä uutta tää on? Tää on keksejä ja suklaata. Originaali on keksejä ja suklaata. Se on ihan saakelin hyvää. Miksi mä ostaisin tän? Jos mä voin, tää on keksejä ja suklaata. Miksi on silleen, että no itse asiassa voisinkin nostaa mieluummin tuon tommosen näkkileipää muistuttavan version. Silleen miksi? Ei kukaan halua semmoista. Tää on mun mielestä niin kuin loukkaavin uutuusherkku, mikä tänä syksynä on tehty. Mä oon pettynyt, mä oon järkyttynyt. Miksi niihin ei vaikka tehty vaan uusia makuja? Niin, miksei teetkö niin kuin miksei tehty jotain innovoivaa? Miksei laitettu just jotain pientä karamellkerrosta sinne sisälle? Vaan me saatiin näkkileipää. Niin mä palaan ala-asteelle. Siis ainut mistä noita voisi tarjoilla kirkossa sen pikku leipäsen tilalle. Totta. Musta tuntuu, että koska nää tulee jäämään kaupan hyllyille, niin tästä tulee uusi pöylätti. Eli nyt otatte Evlut-kirkkoon yhteyttä. Ja sitten kun te menette ensi kerralla Helsingin tuomiokirkkoon ehtoolliselle, niin saatte tota ja viiniä. Se toimisi hyvin, koska se jää yhtä niinku pahasti kitalakeen kiinni kuin tää. Kyllä. 0/5. 0/5. Seuraavaksi tässä herkkujen maisteluvideoissa tapahtuu jotain ennennäkemätöntä ja kokematonta. Mitä tapahtuu? Maistellaan 3 uutuusherkkua kerralla, koska nämä 3 on nyt uutuuskarkit, joita on tullut. Tässä on Panteri Choco, sitten on Turkin pippuri Hot Rings ja sitten täällä on Remix Movies. Ja mun on pakko tästä sanoa, että yksikään ihminen ei ehdottanut Remix Movies-pussia. Se mun mielestä kertoo tosi paljon siitä, miten flopit ennakkoajatukset mulla on tästä. Siis toi Remix-pussi ei kiinnosta mua ei pätkän verran. Tiedätkö, kun TikTokissa on ollut se trendi, silleen, mikä mua ei Asiat, mitkä ei kiinnosta. Asioita, jotka ei kiinnosta mua
tippaakaan. Part 2. Mua ei kiinnostaa remixin uutuusversiot. Ei, mua ei silleen- kiinnostaa niinku ollenkaan ne. Ei muakaan, koska se eka on niin originaali. Niin se on. on ikoninen, se on niin kuin kulttuuria muuttava. Ja sen jälkeen jokainen tollanen spessuversio, ne on kaikki maistunut ihan Täysin tismalleen penkin alle. samalta. Täysin penkin alle. Et siinä on vaan silleen, että ne on vaan muuttanut niiden muotoja. Joo, joten nyt me maistellaan näitä ja me palataan ihan kohta meidän ajatusten kanssa. Johon mä oon syönyt shotin. Johon mä oon syönyt sen Fireball shotin. Mutta tää on nannaa. Mulla tuli vaan. Huomatteko te, että me ollaan ostettu Stanley Cupit? Kukaan ei huomannut. Pitää juoda näin. Kukaan ei huomannut lehmän kokoista juomapulloa. Mihin sä tarvit tän? Sille tää painaa kilon. Et sä voi mennä tuolla kaupungilla tää kädessä. No siis tästä ei voi pitää, koska se menee tälleen kallelle, mutta pitää pitää täältä pohjasta. Ja tää onkin tosi kätevä. Syksyn superkarkkien maistelu on tullut päätökseen ja nyt me annetaan teille meidän mielipiteet. Remix-pussit. Paiskaa se seinään. Tän voisi oikeesti paikata seinään. Tää maistuu aivan samalta kuin 10 edellistäkin remix-pussia. Nää kaikki maistuu samalta, nää ei anna mulle mitään uutta. Pelkkä sille tohon vaihdetaan toi teksti. Kyllä. Niin aina keksitään joku eri nimi. Niin. Mutta on aina se sama pussi. Et musta jos tuntuu, että mä oon syönyt tän pussin jo monta kertaa. Ja sama tähän, mikä tuli noihin Filippiinoksiin. Jos te teette jonkun version, let it be of quality. When I come to a photo shoot, let it be of quality. Because I put quality in what I do. I spend time and I spend energy and I spend effort and I spend everything I have, every fiber of my being to give people quality. Älä tee uutta versiota, jos sä pystyt tekemään parempaa. Tiedätkö, toi on nolla. Tää on niinku miinus. Ja se, Miinusmerkki. se ensimmäinen remix, se oli varmaan yksi mun lempikarkkipussia lapsena, se on edelleen. Se on täyden, se on 5/5 karkkipussi. Tää 0/5. Okei, otetaanko sit Pantteri? Onko sulla jotain niinku mieleen On. päällä? Tää oli lähes täydellinen pussi. Sen takia mä en ensinnäkään voi uskoa, miten vielä ei ole tullut Choco Pantheria aikaisemmin. Siis mun mielestä, koska siis mähän uskon, että isoin osa Fatsarin uutuuksista on meidän ansiota. Joo. Koska siis mun piti oikeesti, mä yritin etsiä videota, koska mä oon aivan satavarma, että mä oon jollain videolla joskus sanonut, että vihreät kuulat, pitäisi teetkö tulla glögikuulat. Ja nythän tuli glögikuulat. Ihan varma, että mä oon jollain videolla sanonut sen. Ja me ollaan välillä saatu tietkö viestejä meidän videoiden katsojilta silleen, että ettekö te sanonut, että pitäisi olla tällainen herkku sit Fatsarin. Mutta se on hyvä, kato, kuunnellaan ja kehitystyötä tehdään. Mun mielestä mä oon oikeesti sanonut, että Pantheripussissa pitäisi olla chokolaadaa. Ja nyt täällä on chokolaadaa, mutta mä oon vähän pettynyt, että sitä on vaan noissa salmiakkikarkeissa. Joo. Että sitä ei oo niinku näissä muissa myös päällä. Koska mä haluaisin esimerkiksi tämän punaisen, mä haluaisin syödä sille, että tässä päällä olisi chokoa. Ja tiedätkö, mun mielestä tässä pitäisi mennä samalla linjalla, mitä on tehty Choco Aakkosten suhteen. Koska niissähän meillä esimerkiksi on sellainen taktiikka, että me otetaan silleen punainen, sitten choco semmonen, joo. ja sitten punainen. Joo. Näitä ei voi syödä silleen, koska Ei. tässä salmiakissa on suklaa. Toi pussi vaatisi kokonaan suklaisen karkin ja se nappi olisi täydellinen, koska se sopii noiden muiden muotoon. Sit voisi tehdä semmosia pieniä hampurilaisia ja syödä niitä. Mä tykkään siitä, että on tehty tää, että ei tiedätkö, periaatteessa olla menty vaan siitä, mistä aita En on laitetaan valmiina. niitä valmis nappeja. Joo, mutta niitä voisi olla molempia. Ja mun on pakko sanoa se, että tää pussi saa 4/5 ja on niinku oikeasti close to perfection sen takia, että kaikki nämä mustat on niitä semmosia pehmeitä salmiakin makuisia mustia, eikä niitä semmosia, tiedätkö, vähän kovempia lakumaisia. Mä en ite oo mikään niiden isoin fani. Näitä mä rakastan ja nyt että täällä pussissa on pelkkiä niitä, jotka silleen, että mun tekisi mieli rupea itkeä. Mä otan kaikki nää. Yleensä mä yritän niinku tunnustelma, mikä on se. Tässä on vaan niitä. 4/5 tuun ehdottomasti ostamaan tän uudelleen. Melkein täydellinen pussi. Ja sitten seuraavaksi on Turkish Pepper kakkorna. Uudet Turkin pippuri, mitä nää on? No niinku karkkeja. Tiedätkö, hot rings, ne on niinku semmosia karkkeja, ei semmosia imeskeltäviä. Ja mä en edes jotenkin, vaikka se lukee tossa kissan kokoisin kirjaimen, niin mä en jotenkin tajunnut sitä, että nää on silleen tulisia. Että ne ei ole vaan niinku kirpeitä, vaan nää on myös tulisia. Ja mä tykkäsin siitä, että näissä oli vähän niinku se niinku molemmat. Se tuli vasta jälkeen. Niin, koska eka sä olit silleen, oho, että onpa kirpeä karkki. Ja sen Kyllä. jälkeen oli silleen, että oho, että tää on niinku myös tulinen, että tää Joo. polttelee. Joo. Ja mä en oo turkipippurin ystävä, ja mä oon ihan varma tästäkin, että mä joskus sanonut, että turkipippureita pitäisi saada pehmeänä versiona, koska Joo. imeskeltävät karkit, niitä on niin raskasta syödä, etenkin niinku kokonaista pussia. Kyllä. Jotenkin mä tykkäsin tästä. Mun mielestä tää oli semmonen todella onnistunut uudistus. Ja tosi hyvin, tää nimenomaan, ottakaa se ikonin tuote, kun te teette version, tehkää se hyvin. Tää on hyvä esimerkki. Ja vaikka teillä olisi joku ikoninen tuote, esimerkiksi niin turkipippurit, niin on kuitenkin aina ihmisiä, jotka ei siltikään tykkää teidän ikonisesta Juuri tuotteesta, niin. kuten esimerkiksi minä. Mutta kun tehdään siitä uusi versio, jopa sitten
ne vihaajat voi kääntyä näiden ystäväksi. Mä annan siis oikeesti tälle 5/5, vaikka mä en tykkää turkipippureista. Enkä kirpeistä, enkä tulisista karkeista. Joo. Mulla on semmonen olo, että mä en tiedä hirveän monta kertaa välttämättä ostais tätä. Sen takia mä annan 4/5, mutta tää oli tosi kivasti tehty. Nää oli miellyttävän kokoisia, miellyttäviä suussa, miellyttävän pehmeitä. Vois ihanaa, jos näitä saisi irtokarkkeihin. Totta. Sieltä voisi ottaa niinku muutaman. Tää oli tosi hyvin tehty. Siis erinomaista työtä. Haluan tietää viimeiseksi tuotteista on oikeesti ikonista. Sen takia tässä on nyt tämän syksyn Fazerin uutuus suklaalevy. Tässä on vain yksi mutta. Sen maku on minttukrokantti. Vihataan. Siis I hate krokanttia. Mä en oo tavannut yhtäkään ihmistä, joka on alle 50 ja tykkää krokantista. Tää on kuin lasin sirpaleita. Ja mun mielestä oli aika silleen jännä uutuus, koska tällaiset krokanttissuklaalevyt, esimerkiksi vaikka Marabullahan on ollut iäisyys, minttu ja appelsiini krokantti. Sen takia musta tuntuu, että Fazer on huomannut, kuinka paljon sitä minttukrokanttia ostetaan. Niin, että se on niitten klassikko. Se on Marabun klassikko ja sen takia ne haluu nytten syöstä sen vallasta. Mikä krokantti on? Tarvii vastauksia. Mikä tää maku on? Tiedätkö, missä toi krokantin maku tulee? Mua haittaa toi maku, mua haittaa toi niinku koostumus. Koska mä haluan syödä mun suklaa silleen niinku, että mä haluan vaan niinku, tiedätkö, silleen ahmia. Niin tätä pitää syödä silleen niinku varoen silleen, että millä hampaalla uskallaan purassa. Vähemmän varoen. Se tekee musta niinku outoa, että silleen plus 50-vuotiaat tykkää krokantista. Koska eihän niillä on tekarit. No totta. Niillä ei käy mitään. Tän koostumus on miellyttävämpi. Ja mä voisin sanoa jopa, että koko makukokemus on miellyttävämpi kuin Marabu. Tosi paljon pelastaa toi Fazerin sininen tosta taustalla. Minttuisuusleveli oikeastaan täydellinen. Tää on niinku ehkä silleen täydellisimmin toteutettu minttukrokantti kuin mitä voi tehdä. Sen takia tää ei saa täysin 0 pisteitä. Tää ei ole yhtään mun makuun, mutta siis mun äitihän rakastaa. Sen yksi lemppari on Marabun minttukrokantti. Ja kun tää Fazerin suklaahan on tällainen vähän ei niin makea, niin tää voisi olla just ehkä enemmän jopa silleen mun äidin mieleen. Mä jotenkin koen, että Fazerin sininen on suurimman osan suomalaisten makuun. Tiedätkö, kun mä oon niin totuttu siihen suklaan makuun. Koska eikö niin mä oon jotenkin käsittänyt esimerkiksi vaikka Ruotsissa, niin Fazerin sininen, niin se on siellä vähän niinku semmonen mamma. Varmaan silleen vähän niinku vanhempien. Niinku koska se on myös silleen, pidetään vähän hienompana kuin Marabou. On, ja siinä on vähän se muotoilu, on semmonen klassisempi, niin se on niin semmonen pirskahteleva. Pakko sanoa, että tää oli hyvin tehty. Oikeastaan tää oli niin täydellisesti tehty, että vaikka mä en tykkää minttukrokantista, niin mä annan tälle 3/5. Tiedätkö, mä en osta sitä uudestaan, mutta mä en näe, että tätä voisi tehdä mitenkään täydellisemmin kuin tää. Se on aivan totta. Sen takia mäkin ehkä annan 3/5. Se oli tosi hyvin perusteltu. Eli jos te tykkäätte minttukrokantista, te tuutte rakastamaan tätä. Kaverit, älkää välittäkää, että mun tukka on aivan pystyssä. Mä pesin mun naaman, mulla oli semmonen panta, mun hiukset kastuu, you know the drill. Se tulee näyttää täältä sen jälkeen. Mutta mä haluaisin sanoa sen, että tää Fazerin minttukrokantisuklaa muutti mun aivokemiaa. Koska mä en vitsaile, kun mä sanon, että tämän videon jälkeen mä oon alkanut lämpenemään krokantille. Mä oikeesti niin kun tykkäsin tosta levystä, jotenkin se tapa, miten se krokantti oli toteutettu tossa. Mä en tiedä, mitä täällä kävi, mutta musta tuntuu, että mun tää frontal lobe, vaikka se olisi pitänyt kehittyä 5 vuotta sitten, niin se kehittyy nyt. Mä en osaa selittää sitä, mutta tää suklaa oli puhdistava kokemus. Jos te olette maistanut jotain näistä herkuista, mitä me maisteltiin, niin kommentoikaa teidän arviot tonne alas. Mistä te tykkäsitte ja mistä te ette tykänneet. Ja jos me ollaan unohdettu joku herkku, niin te voitte kertoa senkin. Mun ja Jannen suosikit näistä mun videon herkuista oli tosi yllättäen tämä. Niin kuin silleen, että sä halusit valita sen. Mieti silleen, mä halusin valita silleen ihminen, joka vihaa imeskeltäviä karkkeja, niin kuin turkinpippureita ylipäätään. Tulisuutta, kirpeyttä ja muutenkaan silleen mä en oo hirveästi karkinystava enemmän suklaan. Niin tää valikoitu näistä mun suosikiksi. Mun mielestä se kertoo, miten erinomainen tuote tää. Ja mä haluan nostaa tän siis ihan oikeasti puhtaasti vaan sen takia, että tää on täynnä noita mustia pehmeitä. Mä oikeasti rakastan niitä niin paljon, mä oon niin onnellinen, että tää pussi on tapahtunut. Jos te ette vielä kattonut sitä, niin suunnatkaa välittömästi tuolta videon kuvauksesta katsomaan Jannen video. Sieltä te saatte selville, että mitä me tykätään kokonaisuudessaan kaikista näistä syksyn uutuusherkuista. Kiitos ihan super paljon, että katsoitte tämän videon. Me nähdään ensi kerralla. Se on moi moi! Moi moi!